Mä vähän funtsin, että ensi talvesta voi olla aika rankka, kun puhtelu alkuun loppuussa. Miten ihmeessä me selvitään? No, itse asiassa mulla just sattuu tässä olemaan tällainen suunnitelma. Ensin meidän täytyy viedä ne metsään. Hyvää huomenta, auringonpaiste. Hyvää huomenta, kukkaset. Ja hyvää huomenta, pöllö. No, tulkaas nyt! Leipä ja menkää nukkumaan. Tulemme kyllä ennen auringon laskua. Elääkse! Älä vaan hyvä sisko siihen koske. Se taitaa olla kuollut. Hei, mennään katsomaan tota lautasta. Stop! Hiik! Simo sanoo, seis! Hitsi! Se elää! Simo sanoo, safkaa! Hei sinä keltainen, anna kun kokeilen, oletko kyllin lihava syötäväksi. Sinä sininen, tules tänne niin kokeilen sinuakin. Ääk! Sinäpä olet luiseva, otankin tuon toisen. Simo sanoo, paistu! Ouch! Cool. Where is the UFO mies? Juoksi tonne päin! Ottakaa se kiinni! Minne sinä kuulutkin? Senkin friikki! Voi sinua! Aina sä oot lirissä. Ahaa! Bingo! No huh, jo oli aikakin. Hei, mulla on nälkä, mennään kotiin. Hei, tuolla menee orava. Mennään jo kotiin, Hannu. Isi on varmaan jo huolissa.